No tällainen ei ottaa varmasti tapahtuu, mutta mitä. Eli Wind Waker ja sitten... Ups, väärä nappi, taas. Mitä se meni? Song of Passing? Missä se on? Onko se tuo? Kyllä. Di-di-di. Eli, Wow! Ja tiedättekö mitä se meinaa? No sehän meinaa sitä, että me otetaan aamukahvit. Oi. Ihan kohta. Ihan kohta. Come on! Noni! Noni! Oi! Kyllä aamukahvit on aina mukava juoda. Herran jästäs, neitä on mukava juoda. Ja ai perhana, täällä on hyvä tää taustamusiikki. Liian vähän on täällä tullut käytyä. Ja tästä oli erittäin hyvä versio tullut YouTubeen. Ja kiitos meikäläisen kaverille JVPille, joka on meikäläiselle sen kappaleen tosiaan kertoi, että oi, ootko muuten huomannut, että on tällainenkin tullut. Tietenkään nyt en rupea tässä sen suuremmin mitään mainostamaan tai vastaavaa, mutta hyvää taidon näytettä eräältä tyypiltä YouTubessa, joka osaa laulaa. Jees, mahtava kappale. Mutta mitä oli tarkoitus tehdä? Mennään jututtaa ritolaisia. Käyvät tekemässä tarkistuskierros, olisiko täällä mitään tapahtunut sitten, koska no... Medlin kanssa käytiin, oliko se nyt Earth Temple hoitamassa vai mikä se oli, jommikumpi. Niin sen jälkeen täällä ei oikeastaan ollakaan käyty juttelemassa heidän kanssa oikeastaan yhtään. Link! My flower, it wilted. Joy on Medlin's face, she saw the flower. I really wanted to see it. Joo. Okei, no sulla nyt ei surmi ollut mitään muuta kuin kukkaisjuttuja ja Medlin kasvoista juttelit. Joo, ihan mitä vaan. Enemmäs käymään täällä. Täällä on tosiaan se... mikä tää on tää? Come on, think. Prince. Minipeli kuitenkin siitä, joku postin jakaminen tai vastaava. Tuolla jossain ylhäällä oli... En nyt rupea sitä kuitenkaan. Terve, mitä aie? Long time no see. No, on siitä kyllä aika pitkä aika. How you been? No, ei kai tässä mitään ihmeempää. Hmm. No joo. Terve. Hmm. Ah, I heard of the trials. Nicely done. You must be weary. No, itse asiassa en kyllä tässä jaksaa painaa. Jaksaa painaa vielä vaikka kuinka paljon. No okei, okay, teillä ei ollut mitään. Pidemmän aikaa halunnut jo käydä täällä Ritosaarella juttelee lintumiehille. Hoidetaan sitä nytte. Terve! It's a pleasure to see you again. I thought things would be easier once the problems with the Great Hollow were solved, but now I find Wilbur's trying to catch up on regular business issues. They're red then. Älä työnnä minua reunalta. Mutta joo, hommia näköjään piisää jätkillä. Terve! I know you. Yeah! You're the adventure guy, sailing from island to island. Action! Excitement! Right? So, with all that adventuring you do, did you happen to find a golden feather? My girlfriend just wanted one of those things for the longest time. And actually, I kind of promised that I'd send one to her. Ajaa, no hei! Siis kyllähän mulla nyt varmasti golden featherreitä on vaikka kuinka helkkaristi täällä. Oh, mulla 12, no ota siitä. Hey! That's what my girlfriend wants! A golden feather! So how many of those do you have? Yeah, well... When you get 20... Really? Those... Would you let me have them? I know she only wanted one, but I give my girl 20 of them. A loving life. Okei, no... 20... 8 puuttuu. I see. Mistähän mä löytäisin äkkiä 80? 80, really? 8 lisää noita. Elikkä nyt meillä on ainakin jonkinlainen tehtävä. Käyvää sulla hakemassa 8 lisää. Mutta mistä? No, pitää laittaa muistiin ja sitten kun oikeesti on 8 lisää, niin käyvää hakemassa ja tuomassa ne tälle ja katsotaan mitä me saatais ehkä palkinnoksi. Hyvää päivää. Oh, Link. I hope I would get the chance to thank you in person. Medley told me everything. I'm extremely grateful for all that you have done. It seems you have helped my son Kamali find his courage as well. You have done so much for us. I thank you. By the way, are you using our post boxes? No, silloin tällöin. Hyvin vähän se. Well, as you might know, since you left
The island, all letters and packets addressed to you have been delivered to whatever post box is near you. Of course, the system is not perfect. You tend to move around a lot, so be sure to check any moving post boxes you find in your travels. Do not forget! Joo, kyllä meikäläinen postit hakee sitten, kun postit on tarve hakea. Alright. Postista puheelle. Maksako tää miniquesti tai... Miniquesti, tää minipeli mitta. Mikähän suoni oli? Hei! You ready for work? Yes. You already understand? What do you need to do? Am I right? Yep. Okay. If you can sort 20 or more letters, you'll say some nice financial gain. Vähän sen epäilen, että tää oli vaan niinku tyyliin, että sai rupia grindattua, mutta yritetään nyt muutama kierros kuitenkin ja... go ahead and get started, eli 20 pitäis saa. I am very bad at this. Kyllä, että se ei jollakin tavalla onnistutta. What? Ei, no! Tuo menee tuonne. Eikö? Okei. Okay. Gosh, mä olen niin helkkari huono tässä. Kolmetoista, no, joo. Three letters. Too bad, really just unfortunate. You have to sort 15 letters or more, or you get... don't get paid. No on siinäkin työnantaja. Okei. Okay. Maybe. I do not know. Voisin mä ehkä yrittää uudestaan 20 tai 15 vähintään. Onko tästä mitään hyötyä? En tiedä. Ei jaksa. Mutta pidetään mielessä, jos jossain vaiheessa tuntuu, että jotakin puuttuu. Mä vaikka, että tuosta saisi ehkä vaan rupia palakintona ja mitä paremmin tekee, niin aina sitä enää, joten... forget it. Toisaalta se on Legend of Zelda-peli, joten saatan olla erittäin pahasti väärässä. 8 kuitenkin niitä Golden Fetteria pitää tuolle yhdelle tyypille tuoda lisää, joten joo. Se ainakin pitää laittaa muistiin ja... mistähän me löydettäis niitä mahdollisimman äkkiä? No, en tiedä. Jos ei muuta, niin tekee vaikka itse offscreenina, jos ei mitään muuta mahdollisuutta ole. Mutta, siellä meni sieltä yksi lintu niitä. Täällä olis yksi. Ei kun nuo on lokkeja. Calm your dits. Tuolla saattais olla ehkä. No ihan sama, mutta kuitenkin jossain myöhäisemmässä vaiheessa hoidetaan tuo questialta pois ja... What else can we do here? Mitähän muuta tällä nyt voisi tehdä tällä hetkellä? Älkään tuu mitään mieleen, joten katsotaan karttaa ja seuraavana meillä olisi Fire Mountain! Jota viimeistään tuolla palataan asiaan. Joo. Eikä siinä. Katsellaanpa kohta taas. Uusien seikkailujen merkeissä. Ahaa, vihollisen platformi, okei. Lisää hörppädörppäilyä ainakin luvassa tuolla, mutta... Täällä me ollaan käyty, jep, kyllä, joo. Tuon mä muistankin, sieltä sai Power Braceletin. Joten juu, sinne ei ainakaan tarvitse mennä. No, se siellä joku mini-arkku nähtävästi ja tyyppi, joka pitäisi pommittaa, mutta fuck that, mä menen sinne hoitaan tämän. Tämän tuota niin platformin ja... Muuta nyt ei heti ainakaan pistä silmään. Oh! Kuulostaa, että täällä ainakin on tykkejä. Jep, tykkejähän ne on. En sanonut pommeja, mitä ihmettä? What's going on? Dun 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 dun. Ja sitten taas James Bondia. Tai Mission Impossible, en tiedä. Come on, Link. Helekkari, tää on korkealla. Onko meillä yksi tykki osoittamassa naamaa? Toivottavasti ei ole. Alright, hyvä. I come to kill you all. Ha! Se oli yksin täällä. Ja täällä on jo arkku odottamassa. Mitä helkkaria? Au, 10 rupia, voi helekkari, se oli aika turha. Mitä me täältä löydettäis? Joo. Mutta... pommitetaan nyt... Oh, me on saatu aika hyvin pommeja takaisin sen Octo-taistelun jälkeen. Mutta tosiaan hoidetaan nyt nämäkin tästä alta pois. Se on joka toinen. Jep, se on joka toinen. Oh god, meinaa olla hirmunen nälkä. Tuntuu, että vatsa rupiaa kurnii ihan justiinsa. Pitää... oh, kyllähän se kurnii.
syödä jossakin vaiheessa jotakin, mutta en tiedä mitä sitä rupeaa laittaa. En nyt vielä, pelata Wind Wakeria vielä jonkun aikaa. Alright, toinen arkku ilmestyy. Haha! See, folks! En ole ihan täysin tyhmä. Mitä täällä on? Siellä on... Ai, Golden Vetter! Näitähän me tarvittiinkin. 8. Enää 7, yes! 7 vielä, niin sitten lähdetään erittäin nopeasti käymään tuolla Rito-saarella. Rito-saarella? Mikä se on? Dragon Roost Islandilla. Uudestaan. Melkein voisi tehdä välitallennuksen nyt, kun kerta saatiin tollanen. Hurry up. Ja kyllähän me jatketaan. Joo joo, jatketaan. Ja seuraavana mitä? Mitä? Tuolla on... Mikä tuolla on? Otetaanpas... Kaukoputki. Noin. Ja zoomataan. Siellä on Fairy Island, okei, elikkä sinne ei ainakaan mennä. Onko tuolla... Se on vaan tollanen. Joo, tällä tavalla meikäläinen oikeastaan... Ups, väärä suunta piti näin ruveta kahtoo. Yritän tuota niin etsiä, jos löytys... alueita, missä näkyy selkeästi hirmunella ja lokkeja, niin siellä saattaa myös olla niitä Big Octo. Yleensä se ei sitä meinaa, mutta... Wow, shit! Se oli pitkä puhutus. Mutta toistaiseksi nyt ei ainakaan ole lisää löytynyt ihan heti. Paitsi tuolla nyt, kun... Onko? No ei tässä kyllä mitään tule. Ehkä se nukkuu. Tai sitten sitä ei ole edes olemassa. En tiedä, ei näköjään tule. Okei. Elikkä herpaderp loppu siinä ja jatketaan... Mahdollisesti Eastern Triangle-saarelle katsomaan, olisiko siellä jotakin. Tai sitten, jos tässä nyt vielä löytyy, en tiedä. Ei nähtävästi tunnu löytyvän, joten varmaan palataan tuolla takaisin asiaan. 1, 2, 3... Herran perhana, 4! 4 sydäntä enää, niin... Me ollaan maksimissa. Full hearts! Herran jestas, se on lähellä! Se on eeppisen lähellä! Se on tämä mesta. Okei, juu, täällä ollaan käyty aika päiviä sitten. Of course. Joten... Onko vihollisen platformiakaan? Ei itse asiassa, okei. No hitto. Hän me täällä sitten tehdä yhtään mitte. Hyvin vielä muistaa jotain muitakin Zelda-musiikkia. Niinku tuo nyt äskenen oli tosta... Mikä tää oli? Oliko Twilight Princessasta? Mahdollisesti. Wait, what? Oh! Onko tuolla... Mikä tuolla on? Tuolla on jotain. There is something. Hei! Se on muuten sukellusvene. Onko se sukellusvene? Se on sukellusvene. Tehdäänpä näin, niin päästään vähän nopeampaan. Koska tuolla on sukellusvene, niin käydään sekin vielä tarkistaa. Ei toivota vielä... Mitä? Siis ei luovuta vielä toivosta. Koska siis, no... Tää tuo saaren äkkiä kävin tarkastaa, niin siellähän me oltiin jo käyty, joten herpaderp. Käytä sitä purjetta noin ikkästä. Mutta ollaanko me tuollakin käyty? Minä en tiedä, joten mun pitää se tarkistaa. Pakko meille iskee perfektionismismismismi. Hyppähän pois sieltä, linkki. Let's go. Mitä lähtee? Mitä täältä löytyy? Vihollisia? Okei. Okay. Haa! No hei! Mukavaa, kun tulitte. Hei, ota mieluummin joku muu tähtäimeen kuin se rotta. Ota se tähtäimeen, no niin. Eikkästi. Sinä siinä! Come at me, bro. Sitten kuka haluaa lisää? Hei! Täh, se oli siinä! No, alright. Äkkiä vaistoliike ennen kuin se rotta meiltä imasee massia. Ei imassa meiltä massia. Äkkiä avaa se. Ei, ai! Ink, for fuck's sake. Mitä siellä on? HÄH? Empty bottle! Holy shit, me löydettiin putelli!
No jamaa kiesu, sehän passaa erittäin lämpimästi. Huu, mahtavaa, nyt meillä on yksi pullo lisää. Heti meni sanat sekaisin ja sanat sekaisin. Huu, oliko se muuten viimeinen pullo, mitä tässä pelissä on? Oh, come on! Cheap shot! Cheap shot indeed. Minun massit ei koske. Ei enää. Let me go. Äkkiä ulos täältä ennen kuin ne taas tulee ja hyökkää. Nyt tarkistetaan, oliko se muuten viimeinen pullo, mitä tässä pelissä on? Väärä paikka ensinnäkin, missä tarkistat. Holy shit, meillä on kaikki 4 pulloa tästä pelistä! Yes! Nyt on niinku... hommat sitä vaille mallilla, että me voitais ottaa ihan mitä tahansa posseja sun muita vastaan. Helposti pärjättäis. Pikkasenko hyvä tilanne? Hohoi että! Mikä täällä muuten lepattaa? Täällä lepattaa joku, mutta onko se vihollislintu? Somewhere, jossakin tässä lähetty kyllä, mutta missä? Ei, ne taitaa olla muuten kaikki lokkeja, joita täällä lepattaa. Vai? En kyllä kerennyt nähdä. Sinä nukut, en mä viihti. En minä viitsi, antaa olla. Yes! Viimeinen pullo, holy shit! Äkkiä redin kyytiin ja... Kerin! Get on baby, get on baby, get on! No niin. Ja sitten tehdään välitallennus. Koska viimeinen puteli saatiin, holy shit! Huhuu! Yeah! Game saved. No kyllä vielä jatketaan hetken aikaa. Mutta pitäisikö tuokin tarkistaa? Se on kuitenkin nyt siinä lähellä. Kyllä meikäläinen tuon tarkistaa ja... Mikäli tuo flat... Joo. Platformi on aikaisemmin hoidettu, niin sitten viimeistään Forest Havenissa palataan asiaan ja ai niin joo. Nyt kun meillä on tosiaan 4 pulloa, niin me voitais harrastaa sitä sakeliin vedenvientiä, mutta se nyt on sitten ihan erillinen questi. Hoidetaan niinku yhden jakson aikana kaikki tuota niin sen veden kantaminen alta pois. Että hoidetaan nyt ensin tää karttojen tutkiminen ja sitten hoidetaan jotain muita miniquesteja, pieniä tehtäviä. Ja sitten katsotaan, jos vaikka pikkuhiljaa lähettäis päätarinaa jatkamaan. Mutta meikäläinen tosiaan haluaa ensin ihan kaikki mahdollisen, mitä on kartoilla tarjota, niin hoitaa pois alta. Että saadaan kaikki mahdolliset sydämenpalaset täältä mereltä. Ja mahdollisesti myöskin maksimisydämet, ainakin melko lähelle saadaan maksimisydämet. Mutta juu, jos ei tuolla platformilla, niin sitten seuraavalla kartalla ja seuraavien seikkailujen parissa palataan takaisin asiaan. Joten joo, mennäänpä tarkistaa, olisiko tuolla mitään. Meillä on jo purje. Meillä on Wind Wakerikin. Onko meillä Wind Waker? Ei ois arvon. Wind's Requiem. Ja tuota niin. Close enough. On, go. Tämä on vettä. Empty bottle! Pikkasen hyvää palakintoa! Oh, kyllä siltä kuulostaa, että siellä ainakin porukka meitä ampuu, mutta... Respawnaako tykit, sitä minäkään en edes tiedä. Joten joo, tarkistuskierros tehdään nyt tässäkin. Samalla kun täällä kerta ollaan. Come to kill you all. In a match for me. Oi, sinne tuli arkku, elikkä täällä ei olla käyty. Ja nyt please, golden feather, anything. Please, golden feather, olisiko, please. No ei, ku 20 rupia, no fuck sake, ihan miten vain. Sitten, pitäisikö meidän pommitettaa nyt, kun täällä kertaa ollaan. Kaiken varalta. Selvitellään, että jos täällä on jotakin. Oliko joka toinen? Nähtävästi joka toinen, jep. Uusia pommeja. Äkkiä haetaan. Tuo oli tossa, elikkä seuraava on tossa. Ja sitten tossa. Noin. Tuliko mitään? Ei tullut mitään. Lift. Ja heitä. Noin. Okei, no nyt on ainakin sekin hoidettu, eli tässä ei ollut vihollisten jälkeen yhtään mitään. Kait. I have no idea. No, eikä siinä. Sama suunnitelma mitä äskenkin, eli viimeistään Forest Havenissa tai jossakin täällä. Herpadabadurp. Let's go. Joo. Gosh darn it, Link. Se meni niin huti, että hei.
ei... What are you saying? Mitä sinä yrität sanoa? En minä tiedä! Hei, se näyttäis siltä niinku tulisi aamu! Tuleeko aamu? Kyllä taitaa tulla aamu. Ja aamuhan meinaa sitä, että me otetaan aamukahvit. Oi, jälleen kerran. Onhan se aina hieno hetki. Sieltä se aamu tulee! Oi, nostetaan sitä kahvikuppia. Erittäin hyvää, erittäin hyvää. Mutta nyt te ollaan täällä. Aa, se on tää mesta. Mikä tää mesta oli nimeltään? Forest Haven, niin, tää mesta. Mutta onko tällä mestalla mitään tarjottavaa tällä hetkellä? Paitsi se mini-questi, joka alkaa, tai mikä mini-questi on melko isokin questi loppujen lopuksi. Kyllä mä veikkaan, että tuolla jotain on, koska siis... Päästinkö tonne aikaisemmin? Jos ei, niin sinne saattaa nyt päästä nimittäin tämän... missä se on? Come on. Hookshotin avulla. Mahdollisesti, yritetään ainakin. Päästäisikö me vähän nopeampaa? No vähän nopeampaa pääsee. Stop. Ja nyt te... No ihan pikkasen lähemmäs ja... Kokeillaan, jos me vaikka päästäis... Vähän kyllä epäilen, on se sen verta kaukana. Juu. Ehkä tästä. No ei kyllä. Ei. Jossain kohti se tulee kuitenkin se raja vasta, että me ei enää tuota puutakaan nähdä, niin... Juu, ei. Kyllä täällä nyt jotain varmasti on. Tää on jäänyt tarkastelematta. Tuolla ainakin näyttäisi olevan jotain ihan vähäsen, mutta mitä se jotain on? No joo, mutta siis pitkästä aikaa täälläkin voisi vähän seikkailla uusia tavaroita. Siis oikeasti meillä on ihan hirmuisesti uusia tavaroita, joiden avulla me saatetaan päästä johonkin eri paikkoihin, missä me ei ole aikaisemmin päästy. Ja eihän minä muista, että minne me ei olla aikaisemmin päästy, joten... Tehdään vaan se tarkistuskierros. Tässä voi oikeasti mennä aikaa ja... Sitten rupeaa harmittaa, jos täällä oikeasti ei mitään löydy. Ja turhaan pitää ruveta leikkaan kaikki mahdollinen pois. Tai ainakin suuri osa pois. Onko postia? Ei ole postia vieläkään, okei. Pitkään aikaan ei kyllä sitä postia ole tullut, mutta toisaalta ei sitä nyt mistään ole heti tulosakkaan. Tuolla näyttäisi olevan jotakin, mutta mitä se on? Joku siellä heiluu, mutta mikä ihme? Aa, minäpä muistan. Sinä tulet sieltä. Ah, ja sitten minä tein taas sen väärin. Noin ne voitetaan edelleenkin. Herbadurp. Otetaan nyt tuoki. No niin, yritän vaan. Yritä. Minua ette syö. Se on varma nappi. Wow. Otetaan nyt tuo toinenkin. Jos noita sattuu joku tarvittamaan, en tiedä. Ei mitään muistikuvaa eikä mitään hajua. Sinä! Noin se lähtee. Oi! You there, mate. Ei ole hauskaa. Ei ole kivaa tällainen. Missä se on? Siellä se on. Mennään jututtaa sitä... Oliko sulla tuo ääni? Mä en muista. Mahdollisesti se oli tommonen. Joku semmonen vanha pieru ääni kuitenkin. Vanhan pierun. Äijän ääni, en minä muista. Vanha ääni. Haluanko mä sua jututtaa tosi? No en oikeastaan. Haluan vaan päästä äkkiä tältä eteenpäin jatkamaan, dudins. Eikö pääse vielä? Siellä se derppailee. Kattokaa nyt sitä hirviää turpaverkki. Aivan uskomaton. Jos tuonne jotenkin nopeampaa kautta voisi päästä, niin olisi ihan jees, mutta tuskin. En kyllä tiedä. Herpadurpadurpadurp. Mikä tämä on? Herpadurp. Hollos Forest Potion Shop. Se what? Kuka on tämä Hollo? Hollo. Ihan Hollo.
Hey. So, it's been thank you so much for bringing Mucker back to us. I am Hollow. I make potions for the fruits of the forest. I wish I could create a potion that would help you, swordsman, but the ones I have are only seem to work on my fellow cockroaches. I know! If you can somehow gain magic power, swordsman, then you will surely need a potion that can replenish it. Then, if I can get the right ingredients, I might be able to make a potion for you. Oh, but I haven't seen the ingredients that help recover magic power here in the forest. If I had seeds from the flower monsters into forbidden foods, then maybe I could make a potion for you. Do you know about those seeds? Mahdollisesti Poco Baba seeds. Potion. Haluanko mä, että sä teet mulle mitään litkuja? Aa, tuolla on... Ei, en mä halunnut jutella sulle. Hys! Juu, kyllä. Poco Baba seeds. Mä haluan kiivetä. Käy... Hei, osaatko sä kiivetä, Link? Pääsäks sä sinne ylös? Ei, mutta mä voin tälläkin yrittää katsoa. Oh well. No, why not? Testata, annetaan sille näitä... Ei, vaan... Eikö missä ne oli? Heh, spoilspäkissä tietenkin. 22 Poco Baba Seeds, holy shit, meillä on niitä paljon. Check this out. Kato. Oh, that's a Poco Baba Seed! That's it! That's what I need to make a kind of super replenishing potion that will help you, swordsman. Alright, I'm going to use 4 of your seeds to create a super replenish potion. Please wait just a moment. Annahan mennä! Keittele sitä soppaa! Nyt lähtee! Kokeillaan ainakin. Saa nähdä mitä litkua tästä tulee, mutta... Miksipä ei? Testata! On halloman siellä siellä lätkämällä mahallalla! Hei. Kalima! Kalima! Hoi! Joo! Ihan miten vain. It's ready! Here you go! You got Blue Potion! Oh, se tekee sinistä potionia. Life Energy and Magic Power. Vissiin molemmat tulee ihan täyteen. Joo, ihan hyvää kyllä. Tuo täytyy muistaa. Come see me again after you gathered more seeds. I'll be waiting! Alright, tuo oli aika hyvä oikeastaan nyt kun miettii. Hetkinen, mistä me voitais info? Jep. Drink it and recover both life energy and magic power. Kyllä, erittäin hyvä potioni. Vissiin mun käsittääkseni kaikkein paras. Paitsi että, ei kun hetkinen, kyllä se kaikkein paras taitaa tässä Zeldassa olla tuo isoäidin tekemä se rohdos. Mutta kyllä tuokin on hyvänä kakaosana tulossa. Juu, ihan jees, ihan jees. Mutta niin. No ei se ihan turhaksi mennyt tämä derppailu täällä kuitenkaan. Mutta eihän tää kyllä mitään mahtavinta seikkailua kuitenkaan. What? Ole. Sä teet aika erilaista valoa. What the heck? Mielenkiintoista, koska ei yks... Muut ei tee tommosta valoa. Mikä helkkari sä oot? Ootko sä joku? No tää on muutenkin semmonen paikka, että... Melko trippi... kierros niinku aivosyövereihin, että smoke weed every day. Mutta joo. En ole vielä valmis lähteen pois. Ei kuule mitään. Ja. Sitä mä vaan, että pääsisinkö mä ehkä tuonne jollain ihmeen kaupalla helposti ja nopeasti. I really hope so. Pääsinkö mä ehkä... En mä tiedä. Kiipeämään sinne jollain tavalla ehkä. Eikö? Ammuu sua nenään. How you like that?